Tervetuloa TNNetin webinaariin. Mun nimi on Päivikki Koskinen ja mulla on kaverina tässä TNNetin toimitusjohtaja Lauri Ahopynttäri ja Muuramen kunnan ICT-pääsuunnittelija Marko Satosaari. Tervetuloa myös teille. Tämä webinaari on nauhoite, mutta tämän aikana on menossa chatti, johon voitte laittaa kysymyksiä tai sitten ihan kommentteja. Nimittäin siellä on TNNetin porukkaa vastailemassa ja osallistumassa keskusteluun. Mutta se, minkä takia me ollaan tässä, niin on se, että meillä on käsillä tai kokemusta erittäin mielenkiintoisesta keissistä, miten toipua tämmöisestä kiristyshyökkäyksestä. Ja miten toimia niin, että tämmöinen ransomware-hyökkäys eli kiristyshyökkäys aiheuttaisi mahdollisimman vähän haittaa ja mieluiten tietenkään ei ollenkaan. Tutustutaan tähän oikean esimerkin myötä. Ja tämä on myös hirveän ajankohtaista, nimittäin nämä kiristyshyökkäykset lisääntyy valitettavasti koko ajan ja myös ammattimaistuu kuulemma. Mutta alkuun, Lauri ja Marko, esitellään teitä vähän tarkemmin. Aloittaako Lauri? Kerro, kuka sä oot, mistä sä tuut, ja sitten voitte kertoa myös, että millä tavalla te liitytte toisiinne. Joo, mä oon tosissaan Lauri Ahopynttäri TNNet Oy:stä ja mähän tuun IT-infra-palvelun tarjoajalta TNNet Oy:stä, joka on varmaan toivon mukaan monille kuulijoille tuttu ja niille, ketkä ei ole, niin ehkä tämän jälkeen sitten tutumpia. Meidän päätoimialanahan on IT-infra-palvelut ja siihen tietysti kuuluu nämä verkot, palomuurit, laitesalipalvelut, virtuaalipalvelimet ja niiden tietoturva. Ja ehkä vähän sillä tietoturvalla, kun me ollaan täällä tänään ja mehän tietysti ollaan Markon kanssa tehty yhteistyötä niin vuodesta 2013 muistaakseni. Niillä main. Silloin aloitettiin laitesalipalveluista ja tietoliikenneyhteyksistä muistaakseni. Ensin oli tietoliikenne. Joo, ja sitten tuli se Datavault-palvelut perästä. Just näin, ja niitä palveluita me ollaan nyt tässä sitten yli 10 vuotta yhdessä kehitetty ja tehty. Ja nyt meillä oli semmoinen mielenkiintoinen hetki silloin 1,5 vuotta sitten, että missä vähän niin kuin koeponnistettiin tätä yhteistyötä. Kohta kuullaan tarkemmin siitä, miten se teidän yhteistyö toimii. Otetaan Marko esittely tähän väliin. No, kerro Marko, kuka sä oot? Marko Satosaari Muuramen kunnalta ja tosiaan tällä hetkellä tittellä ICT-pääsuunnittelija, että se on tässä vuosien varrella vähän muuttunut. Että 27 vuotta on palvellut jo Muuramen kuntaa, niin ollut ensimmäinen ATK-henkilö, joka on tullut taloon, niin sitten on tämä tittelikin tietysti muuttunut, että enää ei puhuta ATKsta oikeastaan, se on jo vähän vanhentunut termi. Meillä on 3 hengen osasta ja muut on sitten ICT-suunnittelijoita. Mä oon meistä oikeastaan sen kokemuksen ja virkaiän myötä niin sitten vähän eri tittelillä siinä. Että yhteistyössä tehdään kaikki kaikkea vähän ristiin rastiin. Itse vastaan enemmän sitten just näistä yhteistyökuvioista, sopimusasioista ja tietoliikenne- ja konesaliasioista. Ja Muuramen kunnan, eli kattaa siis mitä? Siis Muuramen kunta, ja nyt silloin kun tämä tapahtuma, niin meillä oli vielä hyvinvointialueeseen liittyvät jutut. Meillä oli terveysasemaa ja sosiaalipuolta, mutta nyt meillä on enää niin kuin se peruspalvelu meillä niin kuin tällä hetkellä kaikissa kunnissa ja kaupungissa, niin opetustoimihan on se suurin tavallaan, että verorahaa vievä ja kuluttava puoli, että sitten itse palvelen niin kuin tukipalvelukeskus pääsääntöisesti ja me tuotetaan palveluita niin kuin sisäiseen käyttöön, että tuetaan meidän henkilöstöä, että he kykenevät suoriutumaan sitä päivittäistä työstä. Mutta eli kattaa tämmöisiä erittäin niin kuin tärkeitä Kyllä, siis alueita kunnassa. Koulut. Tänä päivänä koulutoiminta ei oikeastaan onnistu, jos meillä ei ole toimivia yhteyksiä. Ja sitten meillä on kuitenkin siellä vielä varsinkin niin kuin sisäisesti, kun tuotetaan kaikki henkilöstöhallinnon palkanlaskennat ja muut, ne on kriittisiä palveluita, me saadaan ne pyöriä kirjanpitoasiat ja muut. Kerro vielä, minkä kokoinen kunta Muurame suurin piirtein on? Muuramessa just aamulla tarkistin, kun valtavasti ollaan kasvettu, että 10 500 risaat oli niin kuin tällä hetkellä asukasmäärä ja hyvin nuorekas kunta, että meillä on niin kuin enemmän sitä nuorta ja työikäistä väestöä, että se väestörakenne on vielä silleen, että meillä on paljon jouduttu panostaa kouluihin. Parhaillaankin on iso liikuntasalihanke kesken ja vasta meille valmistui iso alakoulu. Meillä on oma lukio, että Muuramessa jouduttu panostaa varhaiskasvatukseen ja opetukseen tosi paljon.
kuulostaa hienona nykypäivänä. Vaikka se ei nyt tänään varsinaisesti meidän teema ole, mutta sillä tavalla, että tosiaan näitä tärkeitä niin kuin osa-alueita myös käsittelee, että miten näiden alueiden tämä IT-puoli toimii vai onko se alhaalla vai ylhäällä. Mutta tosiaan teillä siis 2022 loppuvuonna. Kyllä. Silloin Muuramen kunta joutui kiristyshyökkäyksen kohteeksi ja heräsitte tämmöiseen varsin ikävään yllätykseen. Niin kerro Marko, että mihin te heräsitte? Mitä oli tapahtunut? Mitä huomasitte? No oikeastaan se, jos silleen muistan vielä hyvin elävästi se aamupäivä, että usein mä asun itse Jyväskylän puolella, niin tuun joskus 8:30 aikaa töihin ja kollegat rupes 8 aikaa laittaa sitten jo Teamsia ja WhatsAppiin viesti, että nyt täällä ei tietyt palvelut toimi. Ja mä sitten vaan niin kuin nauraskelin mielessäni, että no siellä nyt on joku juttu sammunut, että miksi ette vaan uudelleen käynnistä ja laita palvelua takaisin päälle. Ja pääsen työmaalle, menen ensimmäisen kollegan työhuoneen ovelle, näen ilmeisesti, että nyt ei sitten ole ihan perusjuttua tarjolla. Ja sitten siinä rupesi selviämään oikeastaan se, että se on ihan niin kuin täysmittaisesti meillä on niin kuin ensin otanta, että kaikki on saastunut. Ja nimenomaan niihin on tullut tämä kiristysvirusilmoitus ja oli niin kuin oikeastaan se häkeilys siinä, että mitäs nyt tehdään. Että se oli mun työhistorian pitkään ollut kuitenkin kunnan palveluksessa, niin ihan ehdottomasti niin kuin vakavin tämmöinen tapahtuma. Että miten me toimitaan. Ja siinä tavallaan tuli sitten jo niitä puutteita, että meillä ei ollut selkeitä tämmöisiä niin kuin toimintasuunnitelmia, että miten me toimimme tällaisessa tilanteessa. Että kaikki me jouduttiin niin kuin säveltää ihan lennosta. Et ensi toimenpiteenä tietysti olin yhteydessä viranomaisiin, tehtiin rikosilmoitus asiasta ja ensimmäisenä kävin tietysti meidän esihenkilöitä informassa, että mikä on tilanne. Ja sovittiin heti pelisäännöt, että ne huolehtii sisäistä ja ulkoisesta tiedottamista. Me keskitytään vaan ICT-henkilöt puhtaasti tämän asian hoitamiseen. Ja kaikki järjestelmät ajettiin alas, koska me ei voitu luottaa enää, että onko siellä vielä joku tunkeutuja järjestelmissä sisällä. Tämä kuulostaa, siis sanoitkin tuossa, että tällaista ei ole koskaan ennen tapahtunut, kuulostaa aika sille hurjalta, voiko sanoa niin, että on niin ICT-osaston tämmöinen painajaispäivä. No, ehdottomasti, että ei tommosia voi oikeastaan edes harjoitella. Ja sitten se, että mitä ruvetaan tekemään, mutta silleen niin kuin jälkikäteenkin miettii, niin meille löytyi luontaisesti kaikille 3 heti selkeät roolit, että kuka rupeaa tekemään mitäkin. Mä rupesin panostaa nimenomaan sen, että olin tuonne Traficomille, niin kuin olin sitten Superturvallisuuskeskukseen yhteydessä ja kerroin, mitä meillä on tapahtunut ja miten mun pitäisi toimia. Ja sieltä ruvettiin olemaan meihin sitten niin kuin ihan säännöllisesti yhteydessä, miten asiat etenee. Ja miten ne esimerkiksi poliisit otit sinne yhteyttä? No miten siis se reagoi? Poliisi oli silleen, taisin soittaa ihan pienessä paniikissa jopa 112, että miten mun pitää tämmöisessä tilanteessa toimia. Niin me tehtiin sähköinen rikosilmoitus ja mä ajattelin mielessä, että no tässä nyt kestää, sitten tulee tapahtua mitään. Ei se ollut, olisiko ollut 1,5 tuntia, kun poliisin tutkija soitti jo meille. Joo. Että se niin oli yllätys, että siellä reagoitiin tosi nopeata ja vakavasti siihen aiheeseen heti. Mutta tämä on myös semmoinen yksi vinkki, mitä tässä tänään annetaan, on se, että on tärkeää ottaa yhteys sinne poliisiin hyvin siinä alkuvaiheessa. Kyllä, ja tehdä itselle semmoinen muistilista, että nämä on ne viranomaiset, koska silloinhan meillä oli vielä näitä terveyspuolen palveluitakin, niin meillä oli huoli, että onko meillä päässyt karkaamaan jotain ulos. Ja sitten seuraavat totta kai ymmärti, että meidän kyvykkyys 3 ei tule riittämään tämän asian hoitamiseen, että mitäs nyt tehdään. Ja sitten meillä oli siinä muutama kumppani, nyt tässä lähden erittelemään, mitä lähestyin, tämmöiset isot kumppanit, ketä oltiin käytetty, siis ihan pohjoismaisia isoja toimijoita. Soitin heti heille, että nyt on tämmöinen tilanne, tarvitsisi apua ja aika äkkiä. No ensimmäinen sanoi oikeastaan, siinä meni puoli päivää, että ne arpo ja ilmoitti, että ei kykene auttamaan. Seuraava toimija ilmoitti seuraavana aamuna, että ei. Mä sanoin niille ajat, että nyt teillä on puolen päivän asti aikaa miettiä, jos sitä kykene, niin mun pitää saada nyt joku apu tähän. No sitten tietysti meillä on ollut hyvin niin kuin toimivat ja yhteistyövälit TNETin kanssa, niin sitten mä soitin TNETille, heidän teknologian johtajalle, että nyt on tämmöinen tilanne, että saisiko jeesi. No. Niin sieltä se lähti sitten niin kuin oikeastaan purkautumaan. Että he varmaan sisäisesti, Lauri voi kertoa siitä, että miten he pohtivat, että mitä ne kykenee meille tarjoamaan sieltä. No Lauri, silloin maanantai-aamuna, kun Marko otti Muuramesta TNETiin yhteyttä,
niin kuinka huolestuttavalta se tilanne kuulosti? Tai huolestuitko? Miltä se näytti? No ainakin Marko äänestä kuuli, että se nyt ei soittanut kuulumisia kysyäkseen, etkä yleensä kyllä soitakaan, että aina soitat aina asiaa. Ja siitä kyllä kuuli äänestä, kun kysyit heti, että olisiko Lauri mahdollista saada teknologiajohtaja Timo Niemisen kanssa lyhyt palaveri, että meillä on täällä nyt aika paha tilanne päällä. Ja mä sitten siinä kesken viikkopalaveri sanoin, että no ruvetaan järjestää ja taisi ilmoittaa, että otetaan vartin vai puolen tunnin päästä, milloin me mentiin siihen palaveriin ja teiltä tuli mun mielestä koko teidän tiimi. Niin, kaikki kolme oltiin mukana. Sitten siinä palaverissa oli minä ja Timo meiltä. Ja siinä ruvettiin sitten katsomaan, että mitä tässä ruvetaan tekemään. Ja ensimmäinen oli tietysti, että sä kysyit, että miten näitä ruvetaan nyt palauttelemaan. Ja taisit siinä kohtaa sanoa, muistan oikein elävästi, kun sanoit, että taisit kiroillakin siinä, että nyt nämä varmuuskopiotkin kryptattu, että mitäs nyt tehdään, että eihän meillä ole mitään. Ja se oli varmaan semmoinen, siinä tunti oikein sen, että tässä nyt on varmaan tosi kyseessä. Ja sitten tietysti muistan senkin siinä palaverissa, kun Timo tuttuun tapaan sanoi, että minä kyllä mielestäni olen tehnyt tästä 3. kopion meidän järjestelmään joku aika sitten. Tämmöinen muistikuva minulla on. Ja siinä vaiheessa pikkusen hiljennyttiin ja alkoi kuulumaan semmoinen naputtelu ja odotettiin. Ja Timo tuttuun tapaan ei tietenkään kommentoinut, mitä tekee tai sanonut edes, että etsii niitä, vaan siitä hetken aikaa se naputteli ja tuli sitten, että joo, kyllä, täällä näyttää olevan viime perjantai-yöltä full backup ajettuna. Että siinä kohtaa tuli semmoinen, mä muistan sen, kun mä kuulin sun äänestä semmoisen huokauksen, että no ja varmaan kuului kollegojenkin huokaus siihen. No kyllä, siinä, mutta jotenkin sun ääni sieltä tuli jotenkin ensimmäisenä, että et ole tosissaan, onko oikeasti. Ja muistan, sitten jälkeenpäin tietysti muistan, että mehän tehtiin siitä, niin kuin sovittiin, että ruvetaan varmuuskopioimaan myös niin kuin 3. erilliseen järjestelmään. Niin, meidän järjestelmien ulkopuolella. Niin, kyllä, tämmöistä. Sä olit itse vielä kysynyt sitä niin kuin alkusyksystä muistaakseni. Kyllä. Kun tuo oli hyvä tuuri, että se oli tehty silloin hiljan se varmuuskopio, niin kuinka usein niitä yleensä tehdään? No silloinhan meillä oli tarkistus, että otetaan niin ulkopuoliselle toimijalle viikkovarmistus, että meidän omiin järjestelmiin otettiin joka yö. Ja nyt tämä oli tuuria vaan, että se osuu se tapahtuma just siihen niin viikkovarmistuksen jälkeiseen aikaan. Niin siinä tavallaan ei sitä dataa sitten menetetty. Mutta tavallaan, kun siinä oli ehkä se tilanne se, että hetkellisesti oli semmoinen olo, että meillä ei ole mitään tallessa. Ja sitten siinä kohtaa löytyi semmoinen niin kuin ensimmäinen semmoinen valopilkaus, että okei, meillä on tässä nyt dataa. Ja siinä vaiheessa niin kuin pystyttiin nyt niin kuin toteamaan, että okei, kaikki järjestelmät on alhaalla, niitä voidaan ruveta nyt pystyttämään rauhassa. Että meillä ei ole enää niin kuin semmoinen ihan semmoinen suurin paine hävisi siitä, vaikka toki järjestelmät oli alhaalla, mutta ei ollut tavallaan niin kuin kaikki toivo menetetty. Ja siinä muistan vaan, että taidettiin siinä palaverin aikana kehottaa ensimmäisenä, että nyt vaan yhteys poliisiin ja otetaan vähän aikaa rauhoittaa, että ei tehdä mitään. Ajetaan vaan järjestelmät alas sen takia, että ei tiedetä, että mitä siellä on niin kuin sisällä. Ja sen te taisitte tehdä sen palaverin aikana ihan kiinni ne virtuaalipalvelut. Kyllä. Ja sitten niinku just sai niinku sitä henkistäkin tukea, että tiesi, että on niinku hyvä yhteistyökumppani siinä, että se rauhoitti niinku meitä ja vaikka, että miten me lähdetään sitä eteenpäin, ne seuraavat stepit. Ja kun meillä oli se varmuuskopio tallessa, niin sitten oikeastaan se peli rupesi heti selkeäneen, että ilmoitetaan viranomaiset, sitten käydään yhteistyö tai keskustellaan koko ajan TNETin kanssa, että miten mennään askel askeleelta eteenpäin. Ja sitten niin mun piti selvittää viranomaisille, että mitä kaikkea, mihin me saadaan koskea, että me ei niin kuin hävitetä mitään aineistoa, todistusaineistoa. Että, kun se oli se tilanne kuitenkin meille täysin uusi ja tuntematon. Ja sillä aikaa, kun te rupesitte ottaa viranomaisen yhteyksiä ja kyselemään vähän niin kuin, että apua muualtakin, niin siinä vaiheessa meidän tehtäväksi jäi sitten, muistan, että me otettiin sitten siitä originaalidatasta toinen kopio vielä omien järjestelmiin. Et sitten kun me varauduttiin jo siihen palvelinten palauttamiseen, että jos niitä ruvetaan palauttamaan meidän toimesta, niin meillä on aina kuitenkin se originaalidata siellä koko ajan tallessa. Et siihen ei kosketa, että kaikki toimenpiteet tehdään sit siitä kopiolle. Niin silloin me tavallaan niin kuin varmistetaan, että me ei ikinä jouduta niin kuin tilanteeseen, että kaikki olisikin sitten kadonnut. Joo, ja sitten teiltä tuli heti jo alkuvaiheessa apua siihen, että viranomaisille toimitettiin logitietoa sitä meidän liikenteestä, kun me oltiin huolissaan, että onko meiltä lähtenyt jotain ulospäin. Teknologiajohtaja sitten toimitti meille ihan logia siitä ja se toimittiin sitä edelleen viranomaisille. Että
saatiin sitä näyttöä kasattua, että saataisiin nukuttua seuraava yö edes jollain tavalla. Niin ja sitten sekin oli vielä tärkeää, että kaikki ne kryptotut palvelimet otettiin senkin takia talteen, että sitten kun sitä ruvetaan myöhemmin purkamaan, niin olisi sitten niin kuin koskemattomat levykuvat. Joo, kun eihän meillä omassa levyjärjestelmässä millään riittänyt kapasiteetti, että me tavallaan piti olla 2 kertaan se tila. Niin TNet säilytti meille sitten sen saastuneenkin dataa. Se oli aika pitkäänkin ennen kuin mä sain sitten poliisin tutkijalta luvan hävittää sen, että se homma on siltä osin selvä. Ja sitten kun tämä 3. osapuoli kävi vielä läpi sitä aineistoa, että mitä sieltä löytyy, että mikä se juurisyy se tapahtumalle on, niin nekin tarvii sitä aineistoa ja siinä me saatiin oikeastaan TNet teki sen meidän puolesta, että 3. osapuoli aina antoi pyynnöt, että toimittakaa tämmöinen ja tämmöinen logi heille, tämmöinen aineisto, niin sitten sen jälkeen he kävivät läpi sen ja se niin kuin tavallaan vapautti sitten meidät siihen sisäiseen työskentelyyn, kun me saatiin niitä järjestelmiä palautettua, niin TNet hoiti kuitenkin taustalla siellä koko ajan meille sitä dataa taas toimittaa niille viranomaisille ja tutkijoille. Miten tämä suju? Miten se niin kuin lähti toimimaan? Pääsitte sitten heti niin kuin hommaan kiinni ja aloitte saamaan asioita ylös vai mitä siinä tuli mahdollisesti kompastuskiviä matkalla? No en mä koe, että yksi mikä just ollut TNetin vahvuus se, että tavallaan me heti tiedetään ne henkilöt, kehen kannattaa olla yhteydessä, että kuka on se asiantuntija, ettei pallotella, että soitat tuohon palvelunumeroon ja sulle soitetaan ehkä takaisin, jos soitetaan. Että tavallaan saa semmoista henkilökohtaista palvelua. Ja niin kuin sanoinkin jo aikaisemmin, että TNetin vahvuus on se, että se tuntee asiakkaansa. Ja me tunnetaan sitten, taas kun on ollut pitkä asiakkuus, niin tunnetaan toimittajat, mitä me voidaan odottaa heiltä. Niin en mä näe, että siinä oikeastaan se oli hyvin selkeää, että ruvettiin sopii, kuka tekee mitäkin. Ja aikataulutettiin niitä asioita, että miten edetään. Että se niiden varmuuskopioiden skannaus, se otti vaan, se oli oikeastaan se pisin aika, että me odotettiin sitä, että Timolta tuli se tieto, että nyt tämä on puhas, tämän voi palauttaa. Joo. Se oli vaan niin kuin, sitähän se hämäsi meillä töissäkin, että me mentiin kahvihuoneeseen istumaan, että no on olla varaa istua tällä kahvilla, niin se liittelet siinä sitten, että me ei voida tällä hetkellä odottaa. Mutta se johti myös siihen, että muistan aina, että meilläkin niin kuin henkilöstöpuoleen porukka sanoo, että he rauhoittu heti, kun ne näki, että me oltiin rauhallisia. Että ei ollut semmoinen paniikkitunnelma päällä. Joo. Ja meiltä sai tulla vapaasti aina kysymään, että mikä on tilanne ja kuinka asiat etenee. Ja niin kuin tiedottaminen on äärettömän tärkeää sekä sisäisesti että ulkoisesti. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, että meillä sovittiin heti, että meillä on hallintojohtaja ja talousjohtaja, jotka huolehtii sitten lehdistön suuntaan ja muille kanaville niin sen tiedottamisen ja kunnan nettisivuille tiedotettiin koko ajan. Ja sitten tässä tiedottamisessa jälkikäteen huomattiin semmoinenkin puute, että jos meillä on vaikka joku järjestelmän toimittaja, niin on kriittistä myös ilmoittaa heille heti, että meillä on saastunut, koska meillä on usein pääsy heidän järjestelmään, pian pelko, että saastuu myös se toimittajan järjestelmä. Semmoisia oppeja ainakin tuli siitä. No minkälaista palautetta sanoit jo, että ihmiset tykkäsivät nähdä teidät niin kuin rauhallisena, mutta esimerkiksi sieltä, kun se vaikutti vaikka sinne koulupuolen järjestelmiin ja sote-puolen järjestelmiin, niin miten ihmiset otti vastaan, kun oli tämmöinen niin kuin rikos tullut heitäkin kohtaan tavallaan? No olihan ne hyvin huolissaan, niin kuin palkkasihteeritkin siihen, että joutuuko tässä ruveta seteleitä jakamaan ihmisille seuraavana palkkapäivänä. Että se oli aika tyly se viesti, että jos tämä tapahtui maanantaina, niin meille sanottiin, että torstaina pitää tiettyjen järjestelmien toimijat kyetään maksamaan palkat. Ja jokainen ymmärtää, kuinka kriittinen asia se on ihan missä vaan työpaikalla. Et sä voi sanoa, että no kateellaan ensi viikolla. Sitten niin kuin kirjanpito ja muut, niin ei laskutus ja tämmöistä, niin ei ne voi päiviä vaan seisoa, että ei pystytä laskuttaa omaa toimintaa tai sitten maksamaan taas sitten omia laskuja eteenpäin. Että siinä tuli tämmöisiä huolia, mutta pyrittiin siihen, että varsinkin sisäisesti ne tietää ihan, että luvattiin tiettyä aika. Tossa te voitte, ja ilmoitettiin totta kai, kun järjestelmä oli palautunut. Nyt saa ruveta käyttää ilman huolen häivää. Missä vaiheessa te hoksasitte, että te pystytte sen torstain lupaamaan, koska tällaisissahan saattaa kestää aika kauankin? Tämä oikeastaan jo keskiviikkona oli ensimmäistä, niin meillä oli useamman kerran päivässä myös meidän lähiesimiehet kävi jutuilla ihan silläkin, että ne kävi kysymästä, että miten te jaksatte. Että se oli meillä niin kuin hyvää johtamista, että huolehdittiin, että mekin jaksamme.
Ja sitten meillä teki heti ylinjohto selväksi muulle henkilöstölle, että ICT pitää saada nyt täystyörauha. Tämä on niin kuin prioriteetti 1, että mitään muuta ei nyt tällä hetkellä kyetä eikä hoideta. Ja me saatiin se työrauha ja se oli äärettömän tärkeää. Me mentiin sen viikon aikana niin kuin semmoinen aivan valtava kehitysloikka, mihin myös mennyt normaalisti varmaan puoli vuotta, kun nyt me saatiin keskittyä 1 työviikko täysin käyttää siihen meidän järjestelmien kehittämiseen ja tutkimiseen. No tuossa aikaisemmin, kun puhuttiin siitä, että mitä oikein tapahtui ja mikä se tekijä oli ja mitä kaikkea meni alas, niin kiinnostaa kuulla, että miten tässä näin pääsi käymään tai niin pääsi käymään ja niin kuin, miten sitä lähdettiin niin kuin selvittämään? No oikeastaan se, kun meillä oli se ulkopuolinen tai 2 ulkopuolista tahoa tutkimassa sitä asiaa, niin heille toimitettiin niitä logitietoja ja järjestelmiä ihan niin kuin koko oikeastaan palvelimen levykuvaakin, että ne pääsi tutkimaan niitä, että mitä tässä on tapahtunut. Sekä tämä 3. osapuoli, että tämä teknologiajohtaja päätyi samaan päätelmään, että mitä siellä on tapahtunut. No mitä siellä oli tapahtunut? Tai paras tieto, mistä se ainakin lähti liikenteeseen se hyökkäys, niin se oli meidän sähköpostipalveli. Eli siihen maailman aikaan meillä oli vielä omaakin sähköpostipalvelin omassa laitetilassa, niin siellä on ollut haavoittuvuus, johon kulma on tyypillistä, että tunkeutuja voi mennä jo viikkoja, kuukausia aikaisemmin viemään omat työkalunsa ja jää sinne taustalle muhimaan. Ja sitten ne aktivoituu. Ja se, että kuinka sekä Timo että tämä ulkopuolinen taho niin tutki sitä asiaa, niin se on sitten nopea prosessi, kun ne salasi ne kaikki palvelut. Se oli ihan, vaikka meillä olisi tullut hälytys silloin viikonloppuyönä tai iltana, niin ei me olisi todennäköisesti keretty sitä vauhtia sammuttaa, mitä ne kryptasi sitä. Että se on niin nopeata sitten tavallaan, kun sieltä saadaan tunnukset. Ja siellä oli saatu niin kuin AD-tasoiset pääkäyttäjätunnukset, millä oli sitten päästy etenemään Windows-palvelimella toiselle ja kryptaamaan ne. Että tämä pelasti just meillä sen, että esimerkiksi ne meidän pilvipalvelut, osa niistä, ja sitten HR-järjestelmä, joka oli Linux-alustalla, niissä oli omat käyttäjäoikeudet, niin ne ei päässyt sinne, kun ne ei saanut murrettua sinne Windows-puolelle sen tunnuksen. Mistä se johtuu, että just se sähköpostipuoli, että siellä oli se haavoittuvuus? No se osahan niistä haavoittuvuuksista, niin kuin Microsoftikin havaitsee, tavallaan se haavoittuvuus on ollut siellä aina. Mäkin epäilen, että se haavoittuvuus on ollut siellä niin pitkään, että ennen kuin siellä on julkaistu korjaus, niin se on ollut jo myöhäistä. Siellä on ollut jo ne hyökkäysvälineet valmiina sisässä. Et kuvaavaa oli sitten että suositteli meidän asentamaan Sophoksen noi virusskannerit ja sen tietoturvapaketin kaikille meidän palvelimille, niin me laitettiin siihen sähköpostipalvelimille se uusi tuote, niin ei tainnut mennä kuin ihan hetki, niin sieltä tuli ilmoitus, että täältä puuttuu joku päivitys, että se on kriittinen ja sieltä tuli ihan tarkat toimintaohjeet Sophokselta, että teette nämä ja nämä työvaiheet ja sitten ne kuittaa vasta sen hälytyksen pois, kun ne asiat on hoidettu. Että se on niin kuin yllätti meidät, että tämmöinen ulkopuolinen taho valvosta ja alustaan se tulee todella nopeata se. Ja tuli ihan ohjeet, että käyt näillä ja näillä sivuilla ja sieltä saat paketit ja asennat ne, niin oot sitten taas suojattu. Ja sen jälkeen me asennettiin kaikkiin meidän palvelimiin Sophoksen tuotteet, että ne valvoo niitä. Ja se on todettu kyllä. Ja silloin meillä oli yksi ongelma, että meillä ei ollut niinku yhtenäisiä. Meillä oli jo virusskannereita, mutta joissain oli jotain. Nyt tehtiin se päätös, me tukeudutaan yhteen tuotteeseen ja luotetaan siihen. Tässähän on siinä Sophoksen tuotteessahan se MDR-laajennus, mikä teillekin on käytössä, niin siinähän tavallaan oli se apu, että siellä tavallaan niin kuin shokki katsoi koko ajan niin kuin ihmiset sitä, että valvoo, että mitä siellä tapahtuu, mitä siellä tehdään, niin ne osasi niin kuin tavallaan sen konfiguraation kertoa siellä, että se ei ollut pelkkä niin kuin tavallaan. Se ei ole pelkkää automaatiota, vaan siellä on niin kuin ihminen tekemässä sitä. Mutta 48 tunnissa niin nämä kriittiset järjestelmät, ne saatiin palautettua. Mutta entäs sitten, jos ajatellaan sitä koko pakettia, että kauan siinä kesti, että ihan kaikki oli palautettu ja miten? No ensimmäiset palautui tosiaan silloin 48 tunnin jälkeen ja viimeiset sitten saman viikon perjantaina puolen yön aikaa. Ja
se, että miksi se kesti, niin ne käytiin varmistusdataa vielä 2 kertaan suljetussa ympäristössä läpi, skannattiin 2 eri virusskannerilla, että siellä ei varmasti ole mitään, ettei tehdä turhaa työtä sen palautuksen suhteen. Ja yksi syy, miksi se venyy sinne perjantaille puoleen yöhön, että me ei voitu aiheuttaa käyttökatkoa aikaisemmin. Että ne palvelut, mitkä silloin viimeisenä palautettiin, niin liittyi käyttäjien kirjautumiseen. Jos me olisi rysäytetty se työpäivän aikana, niin käyttäjät ei olisi voinut käytännössä käyttää mitään järjestelmiä, missä käyttää Windows-autentikointia. Eli me olisi pystytty toipumaan sinällään jopa pikkusen nopeammin, mutta sitten me olisi taas sotkettu ihmisten työskentelyä siinä välillä, niin koettiin järkeväksi, että tehdään se, kun kunnassa on työskentely päättynyt, niin perjantai-yönä sitten se viimeinen palautus. Mutta hei, tässä vaiheessa on hyvä katsoa sitä, että mitä on opittu. Ainakin kuulostaa siltä, että sekä Muuramen kunta että TNET myös, että te olette oppinut paljon ja mä luulen, että webinaarin seuraajat on kanssa saanut tästä niinku paljon oppia ja teillä on mahdollisuus myös jakaa sitä muille, että miten toimii tällaisessa tilanteessa. Niin mitä Muuramen kunta oppi tästä? No ainakin se, että huomattiin iloksena, että meillä on hyvä kumppani, mitä me käytetään. Että me saatiin heti sitä apua ja on tärkeää tavallaan etukäteen kartoittaa, että ei luota sokeasti, vaan että me saadaan sitten ehkä apua jostain, jos meillä tulee joku hässäkkä. Ja sitten mitä muuta opittiin tärkeää, niin se tiedottaminen. Just niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, että me onnistuttiin omasta mielestämme hyvin sisäisessä ja ulkoisessa tiedottamissa, mutta sitten taas niille yhteistyötahoille niin kanssa ilmoittaa, että nyt meillä on tämmöinen tapahtuma, että tarviiko heidän jotenkin huomioida se. Ja sitten se ikävä puoli, että usein tuommoissa, niin kuin väitän, että kuntien, kaupunkien, monen firmankin ICT-tuessa, niin se valtaosa työajasta menee siihen päivittäiseen niin kuin ongelmien ratkaisuun ja se kehittämistyö saattaa jäädä vähäisemmälle. Niin meiltäkin puuttuu ne tämmöiset tavallaan suunnitelmat, mitä jos meille tulee tämmöinen tapahtuma. Niin nyt meidän tiimistä yksi kirjasi koko ajan ylös, mitä me tehtiin. Että meillä on sitten jatkossa niin kuin valmis sappuluna, että me väität, että siitä saa puristettua varmaan noin 12 tuntia jopa vuorokaudenkin pois, kun sulla on selkeä, että ota tonne ja tonne yhteyttä ja välitä heille tieto tästä ja pyydä näiltä tahoilta ensi vaiheessa sitä apua. Ja totta kai TNET antoi oman lausuntonsa ja sen jälkeen meillä on ollut muitakin tahoja siinä, jotka on käynyt meidän järjestelmiä kriittisesti läpi, niin ollaan aika paljonkin kehitetty omia järjestelmiä tästä eteenpäin. Että ollaan tukeuduttu just TNETin varmistuspalveluihin, ettei me enää käytetään sitä omaa, vaan TNET vastaa sitä meidän varmistamisesta, että se on täysin meidän verkon ulkopuolella, että se on turvallisempaa. Ja sitten ollaan otettu vahvaa käyttäjän tunnistusta oikeastaan kaikissa järjestelmissä käyttöön, että se toi paljon hyvää niin kuin lyhyessä ajassa ja meillä päättäjät ymmärti ihan niin kuin luottamushenkilötasolta asti, että tähän asiaan pitää nyt satsata, että näin ei käy toista kertaa. Ja meillä käytiin sitten niin kuin purkamassa meidän ylimmälle johdolle se, että mitä tapahtui sekä tämän TNET-teknologian lausunnon kanssa että sitten kolmannen osapuolen lausunnon kanssa, että miksi näin tapahtuu. Eli tämmöinen rauhallisuus oli yksi tärkeä, selkeä avoin tiedottaminen ja raportointi ja se, että alusta pitäen niin kuin laittaa sitä, kirjaa sitä ylös, että tiedostaa sen, että tätä voi tapahtua joskus mullakin. Kyllä. Joo. No mitä sitten Lauri TNETin puolelta, mitä sä sanoisit, että mitä tällaisesta työskentelystä kannattaa tulevaisuudessa muistaa silloin, kun ainetta osuu tuulettimeen? No varmaan niin kuin ihan ensimmäinen on tietysti se valmistautuminen. Eli tämä niin kuin ehkä osoitti hyvin sen, että tämmöinen jatkuvuussuunnittelu, niin se on tosi tärkeää, että sulla on suunnitelmat, että mitä tämmöiseen tehdään. Se tuntuu jotenkin, ainakin mitä itsekin on meille tehnyt sitä jatkuvuussuunnitelmaa ja tämmöistä, että se on niin kuin hirveän spekulatiivista, että no eihän näin kuitenkaan käy, mutta sitten kun pääsee läheltä seuraamaan ja katsomaan tätä, että miten tämmöinen toipuminen tehdään, niin siinä tulee niin kuin tosi selkeitä juttuja, mitä siihen jatkuvuussuunnitelmaan voi ihan oikeasti laittaa ja harjoitella. Ja se on varmaan se, mitä taisikin sanoa jossain vaiheessa, että ei riitä, että on suunnitelma, vaan sitä pitää sitten harjoitella, niin harjoitellakin, että koko ajan. Ihan vuosittain testata sitten niin kuin palauttamista ja muuta, että se ei tule sitten siinä shokkitilanteessa, että miten tämä meni.
Just näin. No se tietysti varmaan auttaa se, että jos on niin kumppani, niin tietysti TNETin oli paljon helpompi olla tässä ehkä vähän, kun meidän järjestelmät ei ollut solmussa, niin me pystyttiin olemaan semmoinen rauhallisempi osapuoli siinä ja sanomaan, että okei, näin toimitaan ja tehdään ja tuomaan sitä asiantuntijuutta siihen kriisitilanteeseen. No sitten toinen, mikä on ihan ehdoton, niin varmuuskopioiden merkitys, että se, että sulla on niin kuin 321, että sulla on yksi originaalidata ja toinen data jossain toisessa lokaatiossa ja sitten sulla on kolmas kopio vielä siitä, mikä on irti. Ennen vanhahan se oli aina, että oli niinku tavallaan kuuma backup jossain ja sitten nauha, mutta ei sen tarvitse tänä päivänä välttämättä nauha olla. Se voi olla, kunhan se on silleen, että se pysyy suojassa, että se ei pääse leviämään siitä ylite. Että on vaikka useampi viikko just siinä välissä ja tietenkin eri käyttäjätunnukset, ettei sinne samalla käyttäjätunnuksella pääse eteenpäin. Niin nämä nyt oli varmaan niin tuli oikein konkreettisesti esiin tässä, että ne oli niin se kriittinen pelastus. Sitten jos miettii niin sitä, että tuommoinen palveluhan maksaa, niin kyllä jos miettii vaikka Muuramen kuntaa, että meillä 500 henkilöä ei pysty tekemään töitä, niin mitä se maksaa? Ja pahimmillaan se, että jos meillä olisi vaikka kirjanpidon tiedot ja palkanlaskena hävinnyt täysin, ne tiedot olisi pitänyt syöttää kaikki uudestaan. Ei verottajalle kelpaa se, että no, ne nyt hävisi jonnekin. Mutta se olisi ollut ihan massiivinen työ niin syöttää uudestaan ne kaikki tiedot sinne uudestaan. Niin siinä niin huomaa sitten tavallaan, että se, että jos sä panostat jonkun 10 000 euroa, niin se on aika pieni raha siinä vaiheessa, kun 500 ihminen työskentely päättyy, että ne ei pysty niin jatkamaan sitä. Ja tänä päivänä koulumaailmakin tukeutuu niin paljon, oikeastaan Muuramessakin ollaan siirretty niin sähköisiin oppimateriaaleja, niin ei se ole mahdollista. Oppilaat ovat niin tekemättä, opiskelematta sinä aikana, kun järjestelmät on alhaalla. Eli tämä vaikuttaa siis ihan kaikkeen joka tapauksessa. Hei, molemmat puhutte siitä hyvästä kumppanuudesta ja te ajattelette myös, että se hyvä kumppanuus mahdollisti sen, että saatiin niin nopeasti ylös kaikki toiminnot. Niin kun mietitään sitä oman IT-kumppanin valintaa, niin mitä vinkkejä siihen, mitä pitää ottaa huomioon? No mä oon kyllä arvostunut ainakin kovasti niin kuin kaikkien palveluntarjoajien kanssa, että on selkeä nimetty vastuuhenkilö, kenen sä pystyt niin kuin ihan päivittäinkin olemaan yhteydessä ja sitten, että pidetään semmoisia ihan säännöllisiäkin kehittämispalavereita tai joku kaupallinen toimija kertoo, mitä uusia mahdollisia palveluita tai tuotteita heillä on tullut tarjolle, että eihän me voida koko ajan skannata, että mitä nyt markkinalla on. Että TNETiltäkin tulee uutiskirja, missä aina kerrotaan heidän uudet palvelut ja tuotteet. Että ei tarvitse tavallaan olla välttämättä itse se aloitteellinen siitä, että onko tullut jotain uutta, vaan se tieto tulee niin kuin automaattisesti. Ja itse arvostaa niin kuin sitä ihan maantieteellistä sijaintiakin, että se on ollut meille järkevää, että se konesali on niin lähellä meitä, että me päästään sinne itsekin käymään niin kuin helposti ja tiedän, että se on turvallinen sali. Haluatko Lauri jatkaa kumppanivalintaa? Mä oon ehkä vähän jäävi tässä kommentoimaan sitä, mutta kyllä meidät kannattaa valita kumppaniksi. Hei, kiitos todella paljon superkiinnostavasta keskustelusta. Itse Henkko myös opin paljon, nimittäin tosi uutta asiaa, mutta mielenkiintoista. Kiitos tästä Muuramesta Marko Satosaari ja Lauri Ahopynttäri. Ja myös kiitos kaikille webinaariin osallistuneille. Ja TNETin porukka on vastailemassa vielä muutaman minuutin ajan chattiin, jos haluatte kommentoida tai esittää kysymyksiä. Ja sitten tästä eteenpäin. Oikein mukavaa päivän jatkoa.